No niin, morjesta kaikille. Saatiin toimistolla vieraaksi Sani Leino. Me ollaan Saninkaan tunnettu nyt semmoinen viikon verran, about vähän reilu pari viikkoa, mutta mä oon seurannut Sania kyllä tosi pitkä aikaa sosiaalisessa mediassa ja tuntuu, että herra on tullut joka paikassa vastaan. Nyt oli mahtavaa, kun törmättiin markkinointiviestinnän viikolla ja lyötiin kättä päälle ja nyt istuskellaan täällä. Kyllä. Eli tervetuloa vaan meille, mahtavaa, että pääsit tänne. Kiitoksia. Kiitos lämpimästä vastaanotosta. Teillä on huikea porukka, on tullut hedelmiä ja kahvia ja hyvää juttua. Hyvä. Jutustellaan vähän tämän päivän myynnistä. Niin kuin kaikki tietää, niin myynti on aika paljon muuttunut viime vuosien aikaa ja sulla on niin kuin 10 vuodelta historiaa kuluttajamyynnistä ja P2P-myynnistä ja tällä hetkellä vielä Tinglinkillä Euroopan myyntiä, joka Tinglink on muuten ihan loistava firma, kannattaa käydä tutustumassa. Tekee todella siistejä juttuja, interaktiivisia kuvia, interaktiivisia videoita. Kannattaa käydä tsekkaamassa, mutta sä oot nähnyt tosi pitkältä ajalta, että miten tämä myynti on muuttunut samalla kun maailma on muuttunut, niin kerro vähän. Joo. Mitä tässä tapahtui? Se on kyllä totta. Siis kyllähän tämä dramaattinen muutos on ollut ihan niinku omassa tekemisessä, mitä on niinku huomannut, ja ylipäätään miten niinku eri organisaatio on sisä niinku suhtautunut tähän. Mutta jos voisi sanoa niinku muutamalla sanalla, niin se on mennyt from push to pull. Eli kyllähän se on mennyt siihen suuntaan, että onneksi me ollaan vihdoin alettu juttelemaan myös asiakkaasta myynnissä. Eli ennen puhuttiin myyntiprosesseista, miten tässä tehdään, soitetaan kylmäpuhelua, tehdään tätä, sulla on parhaat resit. Nyt me puhutaan siitä, mitä se asiakas ostaa, miten se käyttäytyy, millainen se asiakas on, mitä sisältöä se arvostaa. Niin tämä koko trendi on tullut siihen, että kun se kuluttaja on, tai asiakas ylipäätään on ottanut sitä valtaa siitä myyntiprosessista, niin myynnin on ollut pakko mukautua siihen ja tuottaa tavallaan asiakkaalle sen sijaan, että tuottaisi omalle organisaatiolle. Niin se on se niin kuin suurin trendi, mikä tässä tapahtuu. Mistä se oikeasti niin kuin johtuu? Mikä siinä on se iso juttu, miksi se on muuttunut näin? Tuo on tosi hyvä kysymys. Mä uskon, että tietenkin iso juttu on varmaan tuo digitaalisuus ylipäätään. Mm-hmm. Eli se, että erinäköiset tiedonhakulähteet on tarjonnut niitä niin kuin mahdollisuuksia. Et ollaan tuntunut sosiaaliset mediat, sosiaaliset kanavat. Me kysytään kumppaneilta, partnereilta, otetaan tiimien mukaan, osallistetaan sitä ostamista. Et sitä ei tehdä yksin. Ne on kompleksia ratkaisuja, tehdään tiimissä, jolloin siihen tulee muita mukaan. Toisaalta tietenkin sitten se tiedonhaku, kaikki mitä ennen jouduttiin pyytää myyntimiehet, ne argumenttipaperit tai ne brosyyrit, ne löytyy webistä. Eli se esikartista vaihe, niin se on siirtynyt ostajalle itselleen. Mun mielestä se on hyvä, koska siis jos mietitään sitä, että silloinhan asiakas tekee paljon semmoista rutiinityötä nyt niin kuin myyntiorganisaation puolesta, ja se varsinainen arvonluonti se on edelleen toivottavasti sitten se myyntiorganisaation niin kuin vastuulla yhdessä asiakkaan kanssa. Mä joskus miettin että kun se on muuttunut siihen, että oikeasti lähdetään hakemaan tietoa netistä ja etsitään niitä ratkaisuja, mihin nyt on jotain ongelmia, että pitää saada vaikka tyytyväisemmät asiakkaat tai ymmärtää meidän asiakkaista enemmän tai lisätä verkkokaupan myyntiä tai näin poispäin, niin mitä sitten semmoiset firmat, jotka ei ole vaikka hyvin hakukoneoptimoituja tai ei ole aktiivisia someissa, niin onko se ollut se pakkoliike sitten, että sinne on pakko olla, on pakko löytyä hakukoneista, on pakko tuottaa sitä sisältöä, että nousee esille, että hei, kattokaa, me tarjotaan teille vastauksia näihin kysymyksiin vai? No siis sanotaan tietenkin, että onhan se suuri niin kuin haaste yrityksille, jossa et millään tavalla on digitaalisessa ympäristössä mukana, koska ne todennäköisesti ne sunkin asiakkaat siellä ovat. Mutta sitten taas toisaalta, mitä mä oon sanonut, että jos teet jotakin, niin tee se niin kuin kunnolla. Että tavallaan sen takia, että muutkin on mukana jossain, että mennään niin kuin suinpäin Twitteriin tai LinkedIniin ja tehdään jotain vaan sen takia, että muutkin on siellä, niin se ei kannata. Että kyllähän ensimmäinen juttu on se, että jos on tehty vuosikäyden duunia tuntiakseen se asiakaskohderyhmä asiakkaat, niin kysyä ja katsoa ja kuunnella, missä he on, ja olla siellä. Jos on edelleen messut ja kynät ja ilmaiset makkarat autokaupassa, kun toimii, niin en mä nyt sano, että sun kannattaa Twitterissä sinänsä huitoa. Mutta taas toisaalta, niin jos ajatellaan sitä digin roolia, niin kyllähän se tarjoaa semmoisen jatkuvan kanavan. Se on 24H auki oleva shoppi, joka tarjoaa sen relevantin informaation, minkä sinä päätät. Jos sä et luo itse sisältöä mediaan, niin joku muu sen sinne luo, sen sun kuvan siitä sun yrityksestä. Joo, totta. Jos mietitään vaikka teitä, te mullistatte käytännössä niin kuin tylsät monologikuvat, videot, niin teette niistä dialogi. Tuotte sinne, ihminen pystyy osallistumaan vähän, katsoa lisätietoa, tosi makeita juttuja. Mutta se on uusi juttu, niin millä tavalla te saatte ne ihmiset, jotka ei osaa etsiä teistä tietoa vielä, että hei, minä olen nyt parempia kuvia, siistimpiä videoita, niin pitääkö sun sitten alkaa tuottaa sellaista sisältöä, joka oivalluttaa niitä, että hei, katsokaa, tämmöinen vaihtoehto voisi olla, vai millä tavalla sitten saadaan se oma viesti, joka on ihan uutta, joka on aiemmin mennyt, että soitetaan se cold call ja kerrotaan, että hei, me ollaan mullistettu tämä juttu, ihan mahtavaa, mä tuun kertoa sulle lisää.
Kyllä. Miten me tehdään se sama digissä? Just näin. Ja toi on tosi hyvä. Eli sen takia just itsekin on tavallaan joka vuosi on enemmän joutunut altistumaan niille omille opeille, mitä saarnaa. Mm-hmm. Tavallaan mä en nyt esimerkiksi tämän aiheen tiimoilta ole ottanut varmaan yhtään kylmäpuhelua. Et kyllä kaikki on lähtenyt siitä, että ensin tunnetaan, että mitä meidän työkalu voisi tehdä semmoista, joka tuottaa arvoa sille asiakkaalle. Ja silloin me ollaan niinku tehty, meidän tavallaan argumentti se on, että me ollaan niinku maailman helpoin tapa tuottaa interaktiivista sisältöä. Mm-hmm. Niin mä oon todistanut sen kyllä totta kai itsekin, että mä oon tehnyt niistä kuvista ja videoista interaktiivista ja niiden kautta niinku opastanut asiakasta. Eli luotu arvoa sille asiakaskohderyhmälle. Mm-hmm. Kun se asiakas löytää sen arvon, tässä, että tämä on hieno juttu, mm-hmm. ja sitten hän rupeaa osallistumaan sen tavallaan ajatustyöhön. Mm-hmm. No tietenkin tavallaan jo tämmöisenä niin kuin myynnin tekniikkana se on ihan hyvä, että sulla on joku konkreettinen asia, mistä siihen asiakas voi tarttua, mm-hmm. jolloin hän sitten rupeaa miettimään, että hei, olisiko toi hyvä meillä vai ei, ja rupeaa tavallaan juttelemaan sitä agendaa sitten niin kuin suoraan, että voisiko tässä meidän jotakin hyötyä. Joo. Mutta paljon on tietenkin just mm-hmm. sitä, että me opastetaan, näytetään, kerrotaan sitä viestiä uudelleen, kun tämä on uudenlaista vielä kuitenkin Suomessa ja maailmaa. Jep, just näin. Hei, erittäin hyviä mielenkiintoisia pointteja. Toivottavasti kaikki ottaa tästä opit irti ja vie konkreettisesti käytäntöön, että lopetetaan puskeminen ja pushaaminen ja aletaan tuottaa sellaista sisältöä, oivallutetaan, että ihmiset itse innostuu ja kyllä. näkee ja huomaa sen tarpeen, että hei, meillä ei vielä tätä ole. Mm. Eiköhän se sieltä lähde. Kyllä. Hei, tuhannet kiitokset. Mahtavat kiitos itse. Ja hei, jatketaan tästä. Hyvä. Moi.